Luetaan yhdessä. Hyvä alkaa heti. Tänään luetaan Viivi Aaltoveden artikkeli Hyvä alkaa heti, joka kertoo liikunnasta. Artikkeli on julkaistu lehdessä Anna vuoden 2021 elokuun lopussa. Teksti on lyhennetty. Aloitetaan. Hyvä alkaa heti. Liikkumisen hyvistä vaikutuksista nauttiakseen ei tarvitse treenata puolimaratonille tai huhkia tunnin salitreeniä. Pienikin lisäys liikettä arkeen virkistää koko ihmistä aivoista keuhkoihin ja niveliin. Uusi liikunnallisempi elämä syksyn tullen on kaunis ajatus, sillä liikunta tuo lukemattomia hyötyjä keholle ja mielelle. Vallitseva koronatilanne ja ihan tavallinen arki hankaloittavat kuitenkin helposti suunnitelmia ja treenaaminen saattaa jäädä. Harmittelun sijaan kannattaa muistaa, että kaikki arkinen, lyhytkestoinenkin liikkeelläolo on hyödyllistä. Liikettä elämään voi lisätä pikkuhiljaa ja kevyesti. Kaikki lasketaan. Tutkimuksissa on todettu, että lyhyetkin liikkumisjaksot vaikuttavat myönteisesti muun muassa keskittymiskykyyn ja tarkkaavaisuuteen. Liikkumisen suosituksen mukaan työikäisten tulisi liikkua ainakin 2,5 tuntia viikossa reippaasti, eli siten, että hengästymisestä huolimatta pystyy puhumaan. Tai 75 minuuttia rasittavasti, eli siten, että puhuminen on hengästymisen takia hankalaa. Lisäksi lihaskuntoa sekä liikehallintaa tulisi harjoittaa ainakin 2 viikossa. Kun lähtee liikkeelle, syke kiihtyy, verenkierto vilkastuu, hengitys tehostuu ja hermosto aktivoituu. Liikkuessa verenkierto virkistyy myös aivoissa, mikä virkistää mieltä ja tehostaa esimerkiksi suunnittelu- ja päättelykykyä. Kun monipuolinen liikkuminen toistuu säännöllisesti, sen vaikutukset vahvistuvat ja tulee uusiakin vaikutuksia. Liikkuessa syntyy uusia hermosoluja ja niiden välinen viestintä tehostuu. Se vaikuttaa muun muassa muistiin ja uuden oppimiseen. Liikkuminen lievittää ahdistuneisuutta, masentuneisuutta ja stressiä. Liikkumiseen on helpompi totutella pienissä jaksoissa ja tutuissa ympyröissä. Liikkua voi kotona ja osana arkista tekemistä. Lyhyissä liikkumisjaksoissa on sekin hyvä puoli, että kehon kuunteleminen on helpompaa. Lyhyellä kävelyllä huomaa helposti, virkistääkö vai väsyttääkö liikkuminen. Jos liikunta virkistää, kannattaa jatkaa. Jos se väsyttää, tarvitaan lepoa. Liikkumisen tulisi olla säännöllistä, monipuolista ja sellaista, että kuormitusta ja haastetta tulee asteittain lisää. Samanpituisen kävelylenkin voi tehdä uudessa maastossa, jossa joutuu tasapainoilemaan ja kehittämään liikehallintaa. Kävelyn lisäksi olisi hyvä haastaa myös lihaskuntoa ja notkeutta.